takaisin, joo. Otetaan toi papukaija. Ai sä kuvat siitä. Mä odotin, että joku prätkähtää. Ei, nyt ei prätkää, nyt on liikkuvat kuvat. Tiina on nyt. Pako on? No nyt. Ai. Katso mistä se on kuuma. Se pian se jästyy. Oho! Mikä tuli siihen? Tuliko se liikaa alla? Kun läpi menee tänne rasu. Tää vaihtaa sitten tarttuu. Onko täällä kilttiä lapsia?